Hei, tänään me olemme täällä Kreikassa, Akropolilla. Meille tuli pieni muutos, koska halusimme mennä ennen hotellin näyttöä Akropolille. Eikö vain? Niin. Tai niin haluttiinkin. Niin. Täällä on aika kuuma. Eikä meillä ole aurinkovarjoa mukana. Niin. Tai niin. Oikeastaan. Miksi se on koko ajan tai niin tai sellainen? No, mä oon tänään vähän hullulla päällä. Koska eilen oli niin hauskaa. Sori. Niin eli... Mitäs tehdään? No ei nyt ainakaan leikitä, kun esitellään Akropolia. No joo, mä tiedän, mutta mä kysyin. Moi! Eikö se olekin hieno päivä tänään? Joo. Se on vähän aurinkoista. Hän miettii jo varjoa. Oot sä hullu? Sä oot ainakin hullumpi kuin mä. Ihan sama. Hei kamera. Puhelin, mikä nyt ikinä onkaan. Au. Jee, kertokaa! Esitellään Akropolia. Tää on niin hullu, että nyt mä lähden. Kuuletteko te? Tää on niin hullua. Ja jos tää on niin hullua, niin mä lähden. Moi! Onneksi edes lähti. Se oli niin hullua. Niinpä.